8:30 uutisista. Hyvää huomenta. Mä saan hyvin säännöllisiin väliajoin kyselyitä siitä, miten mä teen mun turkoosit kulmakarvat. Ja ajattelin, että mäpä näytän ihan alusta loppuun, minkälainen on mun everyday look. Eli miten mä itteni laitan töihin ja videoihin ja kun mä lähden ulos. En kyllä aina meikkaa, kun lähden kauppaan, mutta mä tykkään meikkaamisesta, niin siksi tätä on kiva tehdä. Yleensä laitan jotain meikkivoidetta tai peiteväriä. Tästä ei taida saada selvää, mutta tää on Lushin meikkivoide. Tällainen köntti, mitä ihan oikeesti. hierotaan naamaan. Sävy 8N. Ja sit mä jollain suvilla, tai siis tällaisella sienellä, tasoittelen. Tässä ehkä hyvä olisi sellainen beauty blenderi. Omani on tällä hetkellä likaisena ja odottaa pesua. Noin. Hyvin se sulautuu tohon ihoon. Okei. Sitten mä teen mun kulmat tällä huulipunalla. Tai siis huulivärillä. Noin. Tänään tuli vähän leveämmät. Välillä tulee vähän kapeammat. Sitten mä tykkään yleensä laittaa punaiset huulet. Tänään menee tätä. Tismalleen samaa kamaa kuin se mitä on kulmissa. Mutta tää on eri värisenä. Oho, ja tää oli vähän tummempi kuin mä odotin, mutta... Kattokaa. Näin. Sitten mä menen laittamalla. Pitkin kattoja. Huulipunat hampaissa. Vähän poski päälle. Jes, sitten tukka. Pitäisi mennä kampaajalle. Haluaisin lyhentää nämä sivut ja värjätä taas juurikasvun. Nykyisin mä rokkaan tällaista ponnerikampausta, koska otin permanentin joku aika sitten ja näytän aika usein sellaiselta hullulta professorilta. Tää kun tukkaa ylhäällä, niin se vähentää ehkä tätä professoriluukkia. Noin. Is really about like the year of just realizing stuff, and everyone around me were all just like realizing things. 2016.